No niin, tänään mulla on tämmönen todella jännittävä asia, tämmönen iloinen yllätys toivelaatikko, minkä tilasin netistä. Tää mitä tahansa antaa, paitsi 200 € seteleitä. Mitä tahansa muuta se antaa, mutta 200 € seteleitä ei anna. Mitään, niitä mä en kyllä nyt tarvikaan, että kyllä kelpaa toivoa vaikka 100 seteleitä. Että että jos otetaan niin tyhjä laatikko ja kokeillaan nyt vaikka sitten että toivotaan nyt siltä vaikka, että anna mulle 100 seteliä. Mitä? Tää ei oo kyllä satku, että hyi helvetti. Sehän on ripulia, hyi helvetti. Mitä? Hyi helvetti. Se varmaan kuuli väärin se laatikko, että maksoi kyllä sen verran, että ei se, kyllä pitää antaa toinen tilaisuus sille, että nyt laatikko kiinni ja selvennetäänpä nyt, että laatikko, anna minulle 100 € seteli. Hyi helvetti, ei se ei anna. Se onkin ripulilaatikko, se antaa pelkkää ripulia. Hyi helvetti. Hyi helvetti.